Vesi on ollut osa mua niin kauan kuin muistan. Hypätessäni altaaseen, tyhjennän pääni kaikesta ja keskityn vain hengittämiseen. Vesi on elementtinä rentouttava, mutta myös monella tapaa armoton ja julma. Parasta onkin se voimaannuttava tunne, kun vesi tottelee jokaista liikettä. Uinti on lajina haastava ja harjoittelu vaatii pitkäjänteisyyttä sekä sisukkuutta. Tärkeä osa kokonaisuutta on kuitenkin monipuolinen oheisharjoittelu, jonka avulla mä voin maksimoida mun suorituskykyni altaassa. Kovalla työllä varmistan sen, että kun hyppään altaaseen, voin tuntea olevani yhtä veden kanssa.